Niin, siis meillähän on niinku kaksi suuntaa, millä me katsotaan tätä. Siis mehän ollaan täällä näin, ja me katsotaan täältä, ja tässä on se konsultoiva yritys, jonka palveluksessa siis ollaan, tai pyritään. Ja sitten täällä on se varsinainen loppuasiakas. Niin meidän pitäisi katsoa nyt siis täältä suunnasta, eli meistä päin tehdä tämä asia, ja sitten toisaalta meidän pitäisi katsoa se niin kuin täältä päin, että niin kuin asiakkaasta päin ja asiakastarpeista. Niin silloinhan niin kuin, tämä on se meidän tavoite, ja että me työllistytään ja mennään niin kuin asiakkaaseen päin. Mutta taas toisaalta, niin kyllähän meidän pitää niin kuin se asiakaslähtöisyys tuossa huomioida. Ja sitä kautta niin kuin lähteä rakentamaan tämä konseptia. Että ja samoin se meidän työnantaja. Niin, se pitää kans, musta mä näkisin, että meillä on 3. Meillä on niin 3. Ja niin kuin sä äsken sanoit, että meidän täytyy niin 3 kantilta katsoa tätä, niin se on just, että me ollaan tässä, joka nyt tavallaan sellainen vähän niin kuin hidden siellä, että totta kai se työllistyminen, mutta täältä se tarve lähtee. Eihän meitä tarvita, jos asiakkaalle ei ole sitä tarvetta ja toisaalta tämä yhdessä välissä. Ja sitten vielä se, että meidän täytyisi saada niin houkuttelevammaksi kuin mitä on kilpailijoilla. Kyllä, ehdottomasti. Ja sehän on juuri se Minnan ajatus siinä, että meillä on niin pakettiratkaisu tästä näin, ja kun me tavallaan täältä suunnasta lähdetään menee, niin me tarjotaan se ensimmäisessä vaiheessa ja sitten jatketaan. Ja sitten meillä on näitä tukipaketteja täällä, tähän näin, tähän koko laajaan asiakastarpeeseen. Kyllä.